Ihana nähdä taas. Ja jos et ole aiemmin katsonut mun videoita, mun nimi on Iida. Ja tervetuloa Pariisiin. Nyt ollaan saavuttu hotellihuoneeseen. Aika pieni, söpö tällainen koppi, mutta jos miettii, että ollaan ihan Pariisin keskustassa, niin en kyllä valita. Tästä oli niin helppo kävellä ihan kaikkialle. Sitten täällä on vessa, tällainen. Kyllä kelpaa. Mä ajattelin, että mä ottaisin teidät mukaan meidän pidennetylle viikonlopulle. Ja sen lisäksi näyttäisin, että mitä kaikkea minä, jolla on aika paljon ruokaherkkyyksiä, niin syön täällä. Ja että millaisia ratkaisuja me keksitään. Mut nyt, niin kuin te näette, niin hiukset on vielä märät. Ei ole laittauduttu ollenkaan, niin tehdään se ensiksi. Ja sit mennään kiertelemään vähän tonne hotellin ulkopuolelle ja katsotaan, että mitä sieltä löytyy. Tervetuloa mukaan. Ensimmäinen ruokailu Pariisissa. Edustavaa. Aivan mahtavaa. Meillä oli äsken väittely, että makaako Napoleon tuolla vai tuolla. Ja Eemen oli ihan varma siitä, että se on tuolla. Eipä ollut. Tää on kyllä niin meidän klassinen tuuri. Eka päivä Pariisissa. Me oltiin nyt pyydetty, että Eiffeltornin näkymä. No eihän sitä oo. Ja sit kun kattoo, niin täällä sataa. Onneksi minä ja Emil ei ole nyt sokerista tehty, mut silti. Olisihan se nyt ollut ihan kiva, että pääsee tuolla kävelee ihan kuivanakin. Siis tää meidän hotelli on joku 2 metriä leveä. Tää koko niin kun, hotelli. Jos katsoo tätä rappua. Kattokaa Emilia, kun se seisoo tossa. Tässä on niinku, se saa melkein yllä. Ja me, kun me tultiin tänne, niin toi on siis ulko-ovi. Mun pitää näyttää sekin vielä. Mut siis, tää on ihan siis tää on läppä. Tää on kuin olis jossain Liisa Ihmemaassa. Kun on aula. Siis on, tää on ihan huikee. Kyllä kattokaa tässä. Tässä on meidän huikee sisäänkäynti. Me, ei meillä tuu edes löytää tätä, kun se oli niin huomaamaton tässä, kun me tultiin taksiin. Ihan sieltä. Tossa on meidän ravintola. Ja tossa on meidän hotelliovi. Skarrakas. Tänään olisi luvassa kanaa ja ylläri riisiä. Täällä oli sellainen annos kuin kanaa basmatiriisillä, mutta siihen kuului joku kastike, niin kastikkeen mä nyt jätin sen pois. Ketsupin otin kylkiäiseksi ton riisin kanssa, koska mä rakastan ketsuppia. Huomenta, Pariis! Tässä on meidän 5 tähden aamupala. Nää on ihan Suomesta. Mä tuon aina omat leivät, koska mä en luota siihen, että mä löydän heti mitään kaura- tai gluteenitonta leipää. Sitten me käytiin ostamassa vähän tällaista leipää Emilille ja talouspaperia, jotka toimii lautasina. Sitten löytyi kalkkunaa, kun mä en possua syö. Ja sitten me ostettiin kurkkuja ja kertis tällaisia aseita. Sitten meidän onneksemme löytyi myös Alpraa. Me ostettiin vanilja-alproa ja sitten mandariineja. Niin näillä pärjää nyt ainakin toistaiseksi. Me istahdettiin nytten taksiin. Mennään Versailles Chateau, joka on palatsi. Ja istutaan nyt tässä näin, katsotaan tätä kaunista Pariisia ja sen ihanaa liikennettä. Jatketaan ihan just, kun me päästään perille. Sopiva. Pikkuplantti. Pikkuplantti. Siis tässä ei kyllä ole yhtään mitään järkeä, miten hieno mesta tää on.
Tää on ihan älyttömän iso ja mä en ymmärrä, miten joku kuningas on pystynyt asua täällä. Miten yksinäistä siitä on varmaan tullut, kun on tällainen ihan mega mansion. Ja se on vaikea ymmärtää, kun on täällä, että joku oikeasti on asunut täällä ja elänyt täällä. Mutta jatketaan matkaan. Täällä on vielä se peilisali, jonka me halutaan nähdä, niin toivottavasti se löytyy. Siis anteeksi, mut mikä tämä on? Siis tää koko palatsi on ihan älytön. Näitä olisi ihan kiva lukea, et ymmärtäis mistä on kyse, mut kaikki on ranskaksi. Eli ei voi mitään. Siis oikeesti miettikää miten siistiä, et sulla on tällainen gift shoppi sun kämpäs. Näin se kävi varmaan jostain ostaa jotain kyniä ja kirjoja, mitä sä nyt haluskaan. Me löydettiin, kuulkaapas, tällainen golfauto itsellemme. Jolla me voidaan nyt kierrellä näitä kuninkaan puutarhoja, mitä sillä oli. Ja täällä on kuningattaren omakin, oi herran aika. Kuningattaren palatsia myös, joka on täällä kuninkaan pihalla. Nyt me pysähdyttiin syömään. Golf-auto parkkeerattu tonne ulkopuolelle. Löydettiin tällainen ihana ravintola keskellä tätä puutarhaa. Ja nyt me tilattiin sitten täällä näin skumppa, vähän prosekkoa. Ja sitten mulle tulee nyt tän lohisalaatti ilman kastiketta, mutta mä sain balsamikoa. Se on aina hyvä, kun tuodaan ruoka pöytään, niin ei ikinä tiedä oikein mitä sieltä tulee. Mut nyt tuli tällainen salaatti. Hamppari. Jep. Hamppari ja skumppa. Bye, thank you. Todella nätti. Siis, me ollaan taas tosi aktiivisella päällä. Me jäädään tänne. Hyvä tulla silleen Pariisiin romanttiselle getawaylle ja me ollaan vaan täällä hotellihuoneessa. No, mutta eikö tärkeä on se seura? On. Ja me ollaan tehty tänään tosi paljon, tai me ollaan nähty. Ja koko päivä kierrelty, niin sen takia ei nyt ole niin hirveä stressi mennä. Okei, me tilattiin ruokaa Uber Eatsin kautta. Tää ei ole sitä, mitä mä tilasin. Mut ei muuta kuin maistetaan. Katsotaan, mitä tästä tulee. Vatsatauti. Snack time! Nää on ihan lemppareita. Ja tottakai Emille vähän Kinder Chocobons. Tänään meitä on suotu auringonpaisteella. Onneksi. Täällä on ihana auringonpaiste. Oho, nyt meni kirkkaaksi. Ja mut yllätettiin tänään kukkeilla. Ja sitten 7up Freellä ja Pepsi Maxilla. Me syötiin just aamupalaa ja nyt olisi tarkoitus sitten mennä tonne katsomaan Eiffeliä, kun sinne ei olla vielä päästy. Ja katsotaan mitä muuta me keksitään. Mutta tervetuloa mukaan! Ujuma, olodään rättisitikka. Varo näin, se on mammaa pappaville. Det är sån som vi har för din födelsedag, rakas. Nää! Jo. Det var mig jag avta. Oh my god! Onneks olkaa. Kiitos, rakas. Mikäs se on? Notre-Damen kirkko. Niin, mistä leffasta on jo? Emily in Paris, sarja, mitä mä odotan. There you are the place for the party. Yes! There, this is where she lives. Mm. Always close. Wow.
Van Gogh on asunut tossa noin. Ikkunat kiinni. Tos kämpäs noin on Picasso asunut, kun se muutti Pariisiin. Ihan sairasta. Mitä ihmettä? Ollaan Pariisin huipulla. Käyty ajelulla ympäri Pariisia. Käytiin meidän guidin mukaan niissä kaikissa tärkeimmissä, mitkä on pakko nähdä nyt ensimmäistä kertaa, kun on Pariisissa. Ja nyt ne on nähty. Ja herranen aika, se oli ihanaa. Kiitos, rakas. Ole hyvä. Mä olin ihmetellyt, että miksi 11 on niin tärkeä, kun Aimel oli silleen, että mä olin kattunut, että kello 11 on hyvä sääni. Niin silloin me voitaisiin alkaa lähteä ulos. Mä olin silleen, että jaa. Sitten kun me tultiin ulos, niin mä olin heti silleen, hei, eikö toi ole sellainen auto, kun sun iskä halus? Ja sitten meillä oli silleen, että joo, ja se on se auto, jolla me mennään tänään ajelemaan. Ja sitten mä olin silleen, että aah. Ja nyt me kävelään täällä näin. Siinä on Le Eiffel. Me tultiin lounaalle tänne aika lähelle Eiffel-tornia. Meidän hotellikin on ihan tässä näin lähellä, mutta me tultiin tänne näin, syödään, sit käydään nopea hotellin kautta, vähän ehkä rentoudutaan ja sit sen jälkeen mennään illalliselle. Ja drinkeille. Mutta nyt me otettiin lasit viiniä ja sitten tilasin lihapataa, joten katsotaan miltä se sit näyttää. Kaunis sää, ihana mies tuossa noin ja massut täynnä, kävellään täällä näin kaduilla. En tiedä mikä voisi olla paremmin. No ehkä Molli. Se on ainoa joka puuttuu tästä meidän yhtälöstä nyt. Jep. Täällä on kiva käydä, mut ei tarvi asua. Se, mikä mun on tosi vaikea ymmärtää, on se, että tällaisessa kaupungissa, jossa tulee vuosittain 35 miljoonaa turistia, niin nämä ei kunnioita turisteja ollenkaan. Elikkä ne ei suostu puhua sulle englantia tai sitten ne katsoo sua vinoon, koska sä puhut englantia. Elikkä sitä me ei olla nyt ihan oikein ymmärretty täällä. Siis tällä hetkellä meillä on kunnon talvikamppeet päällä. Molemmilla on todella lämpimät vaatteet tai niinku takit päällä. Ja me mietittiin siinä pakkausvaiheessa, että kannattaako meidän oikeasti ottaa 3 takkia mukaan. Mut as it turned out, se oli todella hyvä game movie. Nyt me ollaan kävelemässä illalliselle. Ja jatketaan sit, kun ollaan päästy perille. Me käveltiin tälle puolelle Eiffeliä. Ja täällä on meidän lounaspaikka. Lounas. Illallispaikka. Tää on aika sepön näköinen kyllä. Vaikka tää nyt on tälleen, että me istutaan vierekkäin. Kun koulun penkillä, niin kuitenkin tää näkymä oli aika kiva. Mutta nyt katsotaan nämä listat läpi. Katsotaan, jos sieltä löytyy jotain hyvää. Tässä on ainakin drinkkilista. No niin, poistuttiin just tuolta veneeltä ja me lähdetään seuraavalle veneelle. Me mennään siis samalle veneelle takas, mutta täällä taitaa vaan olla jono ja tuolta päästään sitten seuraavalle veneelle. Siis me katsottiin, että täällä ajoi aika paljon hienoja aluksia täällä tätä jokea pitkin, mutta me saatiin sitten tällainen kalastusvene. Tässä ainakin olla drinkkejä tarjolla, niin eiköhän me pärjätä. Saatiin viiniä. Nyt venereissu on tehty ja me käveltiin tänne hotellille päin. Ja toivottiin, että löytyy joku kiva paikka, johon me voidaan mennä vielä yhdelle lasilliselle
ja musta tuntuu, että me löydettiin se. Tällainen söpö pikkumesta. Mennään katsoa, mitä sisältä löytyy. Tää on aivan ihanan näköinen tällainen todella kotoisa mesta. Ja Emil tässä näin tilas crème brûlée. Ja sit me otettiin lasit valkkaria. Nyt alkaa päivä ole pulkassa. Me käytiin drinksuilla. Meillä on ollut aivan ihana päivä tänään. Ja mä oon niin kiitollinen Emilille, että hän on järkännyt näin ihanan synttäripäivän mulle. Huomenta! Nyt eletään lauantaita. Me ollaan kävelemässä museota päin Special Forces Exhibitioniin. Ja sinne me mennään nytten. Sen jälkeen olisi määränpäänä sitten Louvre-museo. Me katsottiin niitä lippuja eilen ja näytti siltä, että kaikki oli loppuun myyty. Mutta jos ei muuta, niin me mennään siihen ulkopuolelle katsoa, koska se on aivan maaginen se koko rakennus. Mutta mä näytän enemmän, kun me päästään sinne exhibitioniin. Se näytti aika makealta. Here we go again! Excited? Yes, sir. Yes, sir. Let's go inside. Tällaisen kesäauton mä voisin ottaa. Eikö se olisi ihan kiva? Joo, jos lisävarustajan saa ton kiväärin tosta. Tuolla oli tosi paljon niin kun erilaisia varusteita ja sitten ne pyöritti jotain videoita ja kaikkea tällaista, mitä oli aika mielenkiintoista nähdä. Mä en siellä ottanut mitään videoita kylläkään. Ajattelin, että se ei nyt hirveästi kiinnosta. Mutta nyt me lähdettiin kävelemään täältä poispäin ja katsotaan, minne me päädytään. Nyt me ollaan tultu perille tänne Louvreen. Se oli yksi meidän pääpisteistä, mihin me halutaan päästä. Ei olla ostettu siis lippuja tonne sisään. Ajateltiin, että jätetään se niille, jotka oikeasti nauttii niistä taideteoksista. Mutta meidän guidin mukaan niin koko Louvren läpikäyminen kestää suunnilleen 2 viikkoa. Joten siihen me ei nyt lähdetty. Siis onhan tää nyt hienoa. Ei voi muuta sanoa. Päästiin näkemään ihana lasinen pyramidi. Sitä mä olin odottanut. Saatiin kivoja kuvia. Mä voin pistää niitä tähän nyt. Ja nyt me yritetään löytää joku lounaspaikka, että saadaan vähän energiaa, kun alkaa pikkuhiljaa tulee aika väsy. Nyt päästiin lounaalle. Ollaan kävelty ihan järjetön määrä tänään. Ja nyt oli pakko palkita itseään vähän kuplivalla. Teki mieli salaattia, niin mä otin Caesar-salaatin ilman kastiketta ja ilman juustoa. Mutta mä pyysin sitten erikseen balsamikon ja oliiviöljyn. Ja sitten herra otti täällä näitä lammasta ja uusia perunoita. Nam! Nyt me tultiin syömään viimeistä illallista tänne ihan Eiffel-tornin juureen. Edittiin todella pitkän aikaa sopivaa ravintolaa, mutta sitten onneksi se löytyi. Mä näytän ihan just, että mitä me tilattiin. Niitäkin saatte nähdä, mitä me syödään. Mutta juomapolitiikka on ainakin kunnossa. Eli tossa on ankkaa ja sitten perunoita. Ja Emil otti sitten taas ihmiä ja ranskalaisia. Yllätys, yllätys. Nytten ollaan tultu takaisin hotellille viimeiseltä illalliselta. Ja tällä hetkellä Emil pakkaa. Mä pakkasin just äsken valmiiksi. Huomenna aamulla aikaiseen lähdetään sitten takaisin lentokentälle ja palataan koti Suomeen. Mutta mä aion sanoa tältä erää kiitos kun katsoitte. Ihanaa päivänjatkoa, isot halit ja me nähdään seuraavalla videolla. Moikka!